Tämä tarina kertoo suomalaisesta yhtiöstä nimeltään Uponor ja kuinka tämä Aukusti Asko Avonjuksen perustama yritys on 100 vuoden aikana kasvanut puusepän tehtaasta yhdeksi johtavaksi rakennus- ja ympäristötekniikan toimittajaksi maailmassa. Tarina alkaa yli 100 vuoden takaa silloisen Suomen suuriruhtinaskunnan Karjalassa, Aukusti Asko Avonjuksen syntymäseudulla. Hän syntyi siellä Jänisjärvellä Sortavalan yläpuolella hyvin köyhässä majassa, jossa heitä oli, oliko heitä 6 vai 7 lasta. Ja hän lähti sieltä sitten maailmalle alle 20-vuotiaana ja meni Sortavalan puuseppäkouluun. Ammattikoulun jälkeen nuori puuseppä Asko Avonius aloittaa harjoittelun maineikkaassa turkulaisessa Buumanin huonekalutehtaassa. Siihen aikaan oli vielä tällainen kisällijärjestelmä olemassa, että oli paras kierrellä erilaisissa puuseppän verstaissa, missä sai hyvää oppia. Sitä sieltä kautta sitten Ruotsiin, ja missä näki tämän sitten jo edistyneempiä koneellisia puusepän tehtaita ja sarjavalmistusta. Ruotsissa vietettyjen vuosien jälkeen Aukusti hakee lisää vaikutteita aina Yhdysvalloista saakka. Hän kävi USA:ssa ja sitten hän 1918 perusti tämän tehtaan Lahteen. Ja se tuli Lahteen sen takia, että rautatie kulki siitä ohi ja sitten, että hän sai puutavaraa sitten uitettua Vesijärveen myöten Lahteen. Aukusti Asko Avonjuksen Askoksi nimeämän puusepän tehtaan ensimmäinen tuote on kirjoituspöytä, jota lähdetään valmistamaan sarjatuotantona maineikkaan autopatruunan Henry Fordin opein. Askon kirjoituspöydästä tulee nopeasti konttorijohtajien suosikki. Siitä se käynnistyi, että pystyttiin koneistamista jatkamaan ja miettimään niitä, miten se tuotanto rullaa siellä. Ja sitten myöhemmin heti 20-luvun alussa rakennettiin iso enemmän tilaa ja siitä se lähti. Vuonna 1928 valmistuu uusi suuri huonekalutehdas radan varrelle Lahteen. Hän aktiivisesti kävi siellä tehtaalla, hän liikkui siellä, hän kävi jututtamassa kaikkia työntekijöitä. Hän oli tämmöinen patruuna, jota arvostettiin, jota ehkä vähän pelättiinkin. Kyllä häntä neuvokseksi kutsuttiin. Mutta hän muuten huitoi sillä kepillä välillä aika lailla. Että hän huitoi esimerkiksi, jos joku oli, ei tykännyt jostakin, niin kyllä se huitoi sillä ihan kauheasti. Häntä on niin kuin luonehdittu tällaiseksi niin kuin Suomen taloushistorian ehkä menestyksekkäämmäksi tällaiseksi self-made maniksi. Hän tunsi sen alan ja alan mahdollisuudet ja jotenkin näki, että mihin tämä yhteiskunta menee ja mitä on tarpeen. Aukusti Avonjuksella oli jo 30-luvulla tavoitteena tehdä myymälöistä kodin sisustuksen tavarataloja. Eli siellä myytiin ihan näissä varhaisissa myymälöissäkin, niin myytiin paitsi näitä Askon kalusteita, niin sitten kaikkea muuta sisustukseen liittyvää. Luvun loppua kohden Askon puuhuonekalut saavat uuden haastajan, kun metallihuonekalut valtaavat markkinaosuutta ympäri teollistuvaa maailmaa. Kotimaassa erityisen suosituiksi tulevat Helsingin teräskalusteen valmistamat hetekat. Keväällä 1939 Asko vastaa kilpailuun perustamalla Upouden putkisänkytehtaan. Tehdas saa nimen Upo-osakeyhtiö. Upon toimitusjohtajaksi nimitetään Aukustin avioliiton ulkopuolella syntynyt poika Arvi Tammivuori. Arvi oli myös semmoinen hyväntahtoinen, visionääri, suuri johtaja. Ja
Kyllä mä kunnioitin sitä erittäin suuresti. Hän oli suuri mies. Uusi tehtaanjohtaja matkustaa ensi työkseen isänsä tavoin uusien ideoiden perässä maailmannäyttelyyn New Yorkiin. Toisia tällaisia ideoita on taas edelleen tällaista Amerikan meininkiä, että miten asiat voisi hoitaa ja toisenlaisia uutuuksia Suomeen, millä hän sitten loi uposta menestyksekkäyttä. Syksyllä 1939, Arvi Tammivuoren palattua Suomeen, alkaa Euroopassa toinen maailmansota. Suomi säilyy itsenäisenä, mutta joutuu suorittamaan mittavat sotakorvaukset muodolliselle voittajalle Neuvostoliitolle. Sotakorvaukset tuovat velvoitteita myös Uholle. Yhtiön vastavalmistuneella valimolla joudutaan aluksi tuottamaan erilaisia metallituotteita. Vasta 40-luvun lopussa valimossa päästään tuottamaan putkia isolla rahalla hankitulla keskipakoisvalukoneella. Vähitellen myös muut Arvi Tammivuoren maailmalta löytämät uudet keksinnöt saadaan Upolla tuotantoon. Viimeksi kansi päälle, ja niin kone on valmis pakattavaksi ja lähetettäväksi perheen emännälle. Perillä on ja pesu voi alkaa. Hän näki, että Suomessakin kodit alkaa koneistumaan, keittiökoneita. Ja ensiksi lähdettiin silitysraudoista, mutta sitten tuli kaikenlaista pesukoneita, kaikenlaista pesulinkoja ja kaikkea mitä tarvittiin. Brändi tuli tutuksi kodinkoneen liikkeessä, että Upo ja Rosenleaf olisivat kotimaiset johtavat merkit. Augusti tietenkin oli pikkusen kateellinen Arville siitä, että Arvi oli luonut tämän Upon. Ja eihän Augusti tehnyt Upon hyväksi mitään. Mutta Augusti oli kovin ylpeä tietenkin siitä, että siellä valmistettiin kaikkia kodin koneita. Ja sitten siellä oli se iso valimo. Se valimohan oli aika merkittävä työllistäjä ja myöskin Lahden seudulla. Ja se oli Arvin business kokonaan. Ja kyllähän tämän yrityksen vahvuus oli se, että sieltä ikään kuin kotiin saatiin käytännössä niin kuin kaikki. Asko valmisti ne huonekalut ja Uposta saatiin sitten kodinkoneet ja muuta tämmöistä tarviketta. Että se oli vahvuus. Ja kun muovi tuli muodikkaana markkinoille, niin Asko tietenkin halusi myös näitä muovihuonekaluja tarjota. Ne saatiin omasta yrityksestä, eli Upolta, nämä muoviosat. Laaja mallisto ja suuret sisustuskokonaisuudet helpottavat valintaa. Tekevät kodista yhtenäisen ja tyylikkään. 60-luvulla muovista tulee muodikas raaka-aine lähes kaikkeen. Ja kun perhe lähtee retkelle, kuuluu varusteisiin vaahtomuovituotteita, makuusäkki, teltan pohja, ulkoilualusta, termospullon suojus ja niin edelleen. Sehän mullisti oikeastaan koko materiaalisuunnittelun. Lähtien aikaisemmista materiaaleista, niin muovin muokattavuus ja työstettävyys oli käytännössä niin kuin ihan omaa luokkaansa. Ja tässä sitä alussa mainittua muoviainetta, superlonia, nyt on. Mukavalta tuntuu, vai kuinka? Se oli sellainen uusi aine. Joku se voisi sanoa, että ihan niin kuin tuntematon aine. Ainettua. Ja sitten myöhemmin 60-luvulla Suomessa nimenomaan, ehkä Saksa oli edelläkävijä, niin ruvettiin tunnistamaan sitten muovia niin kalvo- eli pakkauspuolella, kuin myöskin sitten rakennustekniikan puolella, eli muoviputkissa. Arvi Tammivuori oli ollut Saksassa jossakin messuilla ja nähnyt siellä, että on tällaisia keveitä, helposti käsiteltäviä putkia, joita käytetään rakentamisessa. Ja silloinhan toi Upo valurautaputki oli niin kuin täydellinen markkinajohtaja. En tiedä, oliko suorastaan hallitseva siinä, ja rahaa oli käytettävissä. Ja
Arvi Tammivuori ymmärtääkseni kaukonäköisenä ja viisaana ihmisenä näki, että tuossa on tulevaisuus. Vuonna 1965 Upon uusi muovitehdas avataan Lahden naapurikuntaan Nastolaan. Sinne rakennettiin tällainen PVC-viemäriputki ja valmistuva tehdas, josta tulikin Medestys. Ja sitten sen jälkeen muita muovituotteita, kodinkoneessa tarvittavia muovivaluja ja tällaisia osia, siis muoviosia, mitä tarvittiin ja kaikkea. Ja sitten siinäkin Arvi Tammivuori teki onnistuneen rekrytoinnin, että sinne tehtaan johtajaksi tuli Kaarian Govenius, joka on muovialan suuria nimiä Suomessa. Govenius niin kuin näki, että tämän teollisuuden kehittämisen kannalta niin on äärimmäisen tärkeää, että panostetaan mahdollisimman paljon tuotekehitykseen. Ja minun mielestäni niin kuin Uponorin kansainvälistymistarinaa ei olisi, ellei olisi ollut tämä Govenuksen luoma strategia, että tuotekehitys on ratkaisevassa asemassa. Muovikallen yksi sanontahan oli, että jos tehtiin koeajoa tai jotain muuta, että jos onnistuu, niin pidetään helskutinpoinen meteli. Jos epäonnistuu, niin siirretään se nurkkaan ja jatketaan kehittämistä. Et siinä ei, niin kun, ei säästetty panoksia eikä aikaa silloin, kun niin kun jotain uutta kehitettiin. Ja se saattoi kestää aikansa, mutta sitten onnistuttiin. PVC, johon ne päättyi, niin se oli erinomainen ratkaisu, koska sitä tosiaan eivät monet osanneet työstää ja ennen kaikkea ei pelkkiä putkia, vaan nehän täytyy liittää toisiinsa ja tulee eteen haarotuksia, tulee kulmia. Niihin piti ratkaista, piti löytää yhteen. Tai ne oli putken osat tietysti siihen aikaan. Tämä oli mun mielestäni se asia, joka ratkaisi hyvin paljon Uponorin menestystä kerta sitten juuri näistä yhteistä, mitä valmistettiin isoilla muottikustannuksilla, niin niitä pystyttiin viemään maailmanlaajuisesti tämän saman standardin omaaviin maihin, joissa kaikilla kuitenkaan ei ollut näitä muotteja investoitu. Jo silloin 60-70-luvulla sanottiin, että yksi tällainen muotti maksaa vähintään yhden hyvän omakotitalon hinnan. Ja vaikka rahan arvo muuttuu mitenkä, niin kyllä se tänä päivänä on niin kuin samaa luokkaa. Se oli se semmoinen niin kuin hieno homma, että täällä yhdistettiin tuo järjestelmä. Putket ja yhteet. Ja että niiden tulee olla yhtä laadukkaat, yhtä hyvää, jotta voidaan taata sitten, että toimii vaikka 50 vuotta. On tää vaan peto pesemään tämä Upon pesukarhu täällä kotonakin. Vaikka se on näin pieni, se pesee ihan mitä vaan. 1970-luvulla lämpimiä pesuvesiä kestävät putket ja yhteet ovat Upon vahva kilpailuvaltti kotitalousten koneellistuessa kovaa vauhtia. Pane sinäkin vaan pesukarhu töihin, niin puhdasta tulee. Govenius, niin hän myös näki, että pitää pystyä luomaan niin ennen kaikkea skandinaaviset markkinat, jolloin hän aktiivisesti ajoi, että syntyi pohjoismaiset standardit, jolloin sitten tuotteita pystyttiin niin kuin levittämään laajemmalle markkinalle. Sen lopputulemanahan muun muassa oli, että niin Suomessa kuin muissakin Pohjoismaissa on tällainen yksi järjestelmä, että sama putki ja yhteet käy sekä taloon että myöskin kunnallistekniseen viemäröintiin. Voin kertoa niin omasta esimerkistäni sen, että vuonna 1976 rakensin niin omakotitalo. Niin siellä tietysti viemärit olivat näitä Uponal-viemäreitä. Ja sitten oli tietysti Uponal-HT, oli tuo sisäviemärit. Ne oli niin parhaita. Ja jos puhutaan niin sähköasennusputket, niin nekin oli meillä omia. Eli kaikki tavallaan löytyi tästä niin omasta. Ja sähköasennusputket. Oli ne sitten taipuisia tai jäykkiä. Kaiken tämän osaaminen ja tekeminen oli jo silloin Uponorilla 70-luvulla, joka oli niin kuin edelläkävijä näissä kaikissa tuotteissa. Viiden vuosikymmenen aikana Upomuovin emoyhtiöstä Askosta on tullut Suomen suurin huonekalujen ja kodinkoneiden valmistaja. Mutta nyt uusi aika tuo myös uusia haasteita.
70-luvulla alkoi sitten vaikeimmat ajat. Ehkä firma on saavuttanut tietyn aseman ja sitten investoinnit unohtuivat vähän ja kilpailijat pääsivät rinnalle ja muutamat menivät ohi. Ja se olikin sitten huono hetki Askolle. Tappiovuosien jatkuessa Askon rahoittaja Suomen Yhdyspankki ottaa ohjakset yhtiössä. Pankin toimitusjohtaja Mika Tiivola painostaa Augustin perillisiä investoimaan lisää yhtiöön tai myymään osakkeensa. Pankit oli niin niskan päällä, suomalaisen teollisuuden niskan päällä, että ei siellä siis mitään saanut teollisuus sanoa. Se oli niin ankaraa aikaa kyllä silloin. Ja kun ajattelet, että korko oli, kun lainattiin rahaa, niin korkohan oli aina 10% vähintään, jos ei korkeampi. Niin nehän oli sen takia istu kaiken meidän päällä. Ja me pystyt tekemään yhtään mitään. Ne vei meidän rahat. Asko Upo oli iso merkittävä yritys ja iso merkittävä asiakas pankille myös. Ja pankin vastuut Asko Upossa olivat varsin suuret. Eikä ollut ihan yhdentekevää, että miten Asko Upo niin kuin liiketoiminnallisesti, toiminnallisesti menestyi. Yhdyspankki oli vaikuttamassa myös Uponorin syntyyn sillä tavalla, että Nestehän olisi halunnut ostaa Askomuovin, mutta Yhdyspankki tietysti Askon suurena rahoittajana ei siihen suostunut. Silloin sitten Upony Ruotsissa tuli myyntiin, josta Asko, vaikka sen taloudelliset rahkeet oli heikot, mutta oli joka tapauksessa kiinnostunut siitä yritysostosta. Ja samanaikaisesti niin kuin Neste oli kiinnostunut samasta kohteesta. Pitkien keskustelujen jälkeen niin syntyi sitten tämmöinen yhteisyritys, jossa Askolle jäi enemmistö 2/3 ja Nesteelle 1/3. Ja samanaikaisesti tietysti linjattiin, että Uponoria pyritään edelleen kansainvälistämään. Upomuovi ja ruotsalainen Uponyl sulautetaan uuteen yhtiöön, joka saa nimen Uponor. Me välittömästi Ruotsin jälkeen niin lähdettiin valloittamaan muita Pohjoismaita, Tanskaa ja Ruotsia. Ja voi sanoa, että nämä yritysostot toimivat varsin hyvin ja Uponor sai hyvin vahva jalansijan Pohjoismaissa. Ja Pohjoismaiden jälkeen lähdettiin tietenkin mantereelle sitten hyökkäämään eri maihin. Englanti, Irlanti, Saksa ja kaikkia yritysostoja edes muista. Tällaisen kansainvälistymiseen tarvittiin tietysti resursseja. Sekä, ei pelkästään rahaa, mutta myös uskottavuutta. Ja Neste toi tälle varhaiselle Uponorille sitten sellaisia leveämpiä hartioita, joita siinä tarvittiin. Ja toisaalta sitten Nesteelle tämä Uponor oli luonteva oman liiketoiminnan laajennus. Sellainen tyypillistä liiketoimintaa, jota raaka-ainevalmistajat harjoittaa sitten valmistavan teollisuuden puolella. Mutta molemmat komponentit tarvittiin, nämä tuotteet, se tahto lähteä maailmalle ja sitten joku iso kumppani, joka on auttamassa siinä sitten. Uponorin lupaavasta alusta huolimatta Augusti Asko Avonjoksen perillisille yhtiön omistamisesta tulee rankan verotuksen alla liian raskas taakka. Omaisuusvero oli niin ankara, että joka vuosi me jouduttiin maksamaan 300 000 markkaa veroa valtiolle siitä, että me omistettiin ne osakkeet. Ja meillä ei ollut mitään tapaa saada rahaa sieltä yrityksestä, kun se ei ollut me ei saatu sieltä mitään voittovaroja ulos. Me oltiin pakotettu myymään. Ja tämä johtui kokonaan tästä varallisuusverosta, joka silloin oli aivan hirvittävä. Pankkimaailman uusi suomalainen suurpelaaja, Säästöpankkien keskusosakepankki Skop, pyrkii yhtiön omistajaksi. Askon perilliset niin myivät Askon osakkeensa Skopille 22% runsas Askon omistuksesta. Näin jälkeenpäin voi sanoa, muistaakseni ne saivat siitä 24 miljoonaa, mutta jos olisi muutaman vuoden varttuneet, niin olisi saaneet 80 miljoonaa ja vielä muutama vuosi, niin 160 miljoonaa. Uponorin
Ihan ylivertaisesti suurin oivallus oli se, että lämmin vesiputket, joita käytetään sekä vesipuolella että sitten lattialämmityksessä, että niissä tapahtuu suuri kysynnän kasvu, koska kupari korvautuu muovilla ja lattialämmitysten määrä kasvaa. Tämä oli sellainen segmentti, jota Uponorilla ei ollut käytännössä katsoen ollenkaan. Samaan aikaan sitten, kun tätä tutkittiin, niin löytyi sekä heving että virspuu. Saksalainen muoviputkiteknologiaa kehittänyt perheyhtiö Heving ja ruotsalainen maailman johtavaksi noussut PEX-putkituottaja Virspuu ovat myynnissä. Jos nyt jonkun voi laittaa hallituksen piikkiin ja hallituksessa istui silloin myös Jouko Leskinen, niin me sanoimme Hevingin ostolle, että saatte ostaa Hevingin, jos ostatte Virspuun samanaikaisesti. Tavallaan toimittiin yritysjohtoon vastaan, oli tämä Hevingin ja Virspuun samanaikainen yritysosto, koska johto pelkäsi, että ei ne pysty kahta yritystä yhtä aikaa ottaa haltuunsa, mutta sekä Jouko Leskinen että minä, niin olimme voimakkaasti sitten yhtä mieltä, että joko molemmat tai ei mitään. Ja niin, Uponor osti Hevingin ja Virspuun samanaikaisesti, eli kaksi Euroopan merkittävintä lämminvesiputkivalmistajaa. Uponor on yksi maailman johtavista muoviputkien valmistajista. Konserni edustaa huippunykyaikaista putkiteknologiaa. Tehtaat ovat lähellä asiakkaita Ruotsissa, Norjassa, Tanskassa, Saksan liittotasavallassa, Iso-Britanniassa. Mutta se on sitten selvää, että kun ostetaan tällaiset yhtiöt, joilla niin kuin oli yli 70% markkinaosuus Saksassa, niin tulee kysymys, että millä se pidetään. Ja siinähän meillä oli sitten onni saada niin kuin koko tämän divisionan johtajaksi Åke Forssell, joka sitten rakensi tämän multi-brand, multi-channel-strategian. Ja sillä se sitten pysyi hyvin. Ja saavutettiin erittäin hyvä kannattavuus ja oli sitten mahdollista taas jatkaa eteenpäin. Det betydde alltså att vi kunde med mindre justeringar fortsätta att driva de här olika verksamheterna med sina inarbetade brands och de var ju lokalt lite olika förankrade också. Heving, Polyterm hade var sin del av den tyska marknaden i huvudsak. Virspo hade en annan, en tredje del kan man säga. Virspo var överhuvudtaget det mest exportutvecklade företaget på den här tiden. Men det här innebar att det gick egentligen ganska bra att arbeta med de här företagen i sina hävdvunna marknader. Pyrittiin luomaan sellainen löyhä yritysten verkosto, jota sitten aika pienestä pääkonttorista Suomesta ohjailtiin. Se oli vähän sellainen niin kuin yritysten saaristo, jossa nämä saaret saattoi olla aika kaukana toisista ja kaikki oli aika erilaisia, vähän erilaisissa ilmastoissakin. Mutta sitten kaikkea johdettiin Suomesta kuitenkin niin, että niiden paikallisten toimijoiden annettiin toimia aika vapaasti ja nimenomaan niin, että ne huomioi ne paikalliset olosuhteet. De var ödmjuka på ett väldigt fint sätt, de här ledningen i Finland och ja, hela koncernledningen. Så vi hade ett väldigt trevligt och fint samarbete med dem och de litade på de investeringar som vi ville göra som vi gjorde då framförallt i nya bolag som vi bildade lite. Och vi köpte upp agenter och sånt där. Vi hade en väldigt bra förståelse ifrån Finland för de jobb som vi gjorde och de investeringar som vi gjorde. Inte bara i företag utan även maskinellt. Jag blev imponerad av deras strategiska satsningar. Deras sätt att hantera de här bolagen när de hade kommit in med vår lite vildvuxna hot water business. Med deras satsning på kvalificerad vd-utbildning i Schweiz etc.
Rakennettiin yhteistyö niin kuin sveitsiläisen IMD:n kanssa. Siis ensin niin, että yhtiön johto kävi siellä koulutuksessa niin, että meillä oli niin kuin yhteinen kieli. Kun tässä liiketaloudessa on niin miljoona eri tapaa puhua samasta asiasta, niin että ne oli tällaisia 3 viikon kursseja, joista kaikki sitten ylinjohto kävi. Niillä haettiin tavallaan sitä, että henkilöstö tietää, mitä se tekee. Se voi tutustua toisiinsa. Se oli tavallaan sitä verkostoitumista keskenään. Ja jos tuli tarvetta, niin voiti ottaa yhteyttä yli maan rajoja. Vuonna 1990-luvun alussa Euroopan valloituksessa hyvin onnistunut Uponor ryhtyy rohkeaan Amerikan markkinoiden valloitukseen. Virspuu oli perustanut sinne Minnesotaan niin kuin Greenfield-yhtiön ja aloitettu hyvin pienimuotoisesti sitä PEX-putkien valmistusta. Ja se oli tällaista varsin hidasta se alkuvaiheen kehitys. Man inte fick igång lönsamheten från början. Det var naturligtvis att de här produkterna var fullständigt okända. Det fanns inte PEX-rör i USA förrän vi kom dit. Och vetskapen om att man skulle kunna ersätta de traditionella rören, den fanns inte heller egentligen. Vi var tvungna och även där börja utbilda våra kunder. Och vi var tvungna att utbilda våra egna medarbetare. De hade heller aldrig sett de här produkterna förut. In a Wurzbo hydronic radiant floor heating system, the entire floor becomes a low temperature radiator, transmitting the exact amount of energy needed to heat a room. Ensiksi yritettiin ruotsalaisvoimin. Siinä meni muutama vuosi, kun huomattiin, että Amerikan markkinoilla kuitenkin sitten tarvitaan amerikkalaisia toimijoita, eli tarvitaan ihan amerikkalaista osaamista, paikallista osaamista ja osattiin sitten muuttaa sitä omaa mallia sellaiseksi, että sillä päästiin paremmin pureutumaan niille Yhdysvaltojen markkinoille. Uponorin tytäryhtiön Virsbuun johtajaksi löytyy paikalliset markkinat tunteva amerikkalainen Frank Baylor. When Frank Baylor came in, he realized that they were selling more on the technical side. That became more of a marketing that they did and more training as time went on. So the more people understood the product, because it was so different, you know, the United States in particular is a forced air market. So this radiant floor heating was something very new and very strange. And then people started to understand that it was a far superior, much better, more comfortable, more energy efficient type of heating. And it really took off. Wurzbo, the world leader in hydronic radiant floor heating. Teollisuustuotanto ei ole laskenut nykyistä vauhtia kertaakaan aiemmin tällä vuosisadalla. 90-luvun alussa sekä Suomi ja Ruotsi oli hyvin vakavassa talouslamassa, ihan oman taloushistoriansa niin kuin syvimmässä talouslamassa, joka vertautuu sinne 1930-luvun suureen lamaan. Ja talouskriisi kyllä erotteli voimakkaasti suomalaisia ja ruotsalaisia yrityksiä voittajiin ja häviäjiin. Ja siinä vaiheessa Uponor oli kuitenkin jo niin kansainvälistynyt. Ja se oli niin pitkällä jo tässä niin kuin Euroopan valloituksessa ja se Amerikan markkinoiden valtaaminen oli ehtinyt jo alkaa, vaikka vielä ei kauhean pitkällä ollut päässyt, että yritys selviytyi näistä vaikeista lamavuosista selvästi paremmin kuin monet muut suomalaiset yritykset. Ja se johtui pitkälle siitä, että se oli ehtinyt jo laajentua niin voimakkaasti muualle Eurooppaan, että nämä vaikeudet täällä kotimarkkinoilla Suomessa ja Ruotsissa ei vakavasti vaurioittanut sitä yritystä silloin. Vuonna 1995 Suomi liittyy Euroopan unioniin. Vähitellen Suomen talous alkaa elpyä syvästä lamasta. Uponor panostaa uusien tuotteiden kehittämiseen. Kokonmuovisissa
käyttövesi- ja lämmitysputkijärjestelmä on se ongelma, että se putkihan ei pysy niin kuin ryhdissään, että jos tehdään pinta-asennuksia. Niin oli sitten niin kuin eri puolilla kehitetty sitten ratkaisuja, jossa tulee niin kuin tällainen, mitä me kutsuttiin komposiittiputkeksi, jossa siis on kaksi muovikerrosta ja välissä sitten alumiinikerros, jolloin se pysyy niin kuin ryhdissä. Ja toinen asia, sitten se alumiini hoitaa tämän happisuojauksen, joka varsinkin niin kuin batterilämmitysjärjestelmissä on niin kuin pakollinen. Ja nyt sitä teknologiaa oli Hevingillä niin kuin kehitetty niin, että siellä oli kaksikin linjaa, mutta se prosessi osoittautui erittäin hankalaksi ja todella vaikeaa. Ja sitten samanaikaisesti sitten tiedettiin, että Uponor oli niin kuin kehittänyt tällaista menetelmää tämän samanlaisen putken niin kuin valmistamiseksi. Ja tämä prosessi kesti sitten todella pitkään, ennen kuin sitten päästiin siihen, että se osto tuli mahdolliseksi. Saksalaisen Uponorin oston myötä Uponor keskittyy vesijärjestelmien tuotantoon. Yhtiö luopuu yhdyskuntaputkien valmistuksesta kaikkialla muualla paitsi Pohjoismaissa. Näin nopea ja rohkea, niin kuin harkittuja riskejä ottava laajentumis- ja kansainvälistymistarina ei ole ihan tyypillinen Suomen yrityshistoriassa. Erityisesti just sen takia, että se tapahtui niin nopeasti ja siinä hyödynnettiin tätä isoa murrosta, joka tällä kentällä oli Euroopassa ja Yhdysvalloissa tuon aikana menossa. Syksyllä 1999 valtion suurenergiayhtiöön Fortumiin liitetty Neste päättää luopua Uponorista ja keskittyy öljytuotteisiin. Ja silloin sitten Sampo, joka oli aikaisemmin jo, ja myöskin Varma, joka jo, molemmat oli aikaisemmin olleet jo Asko Oyj:n osakkaina, niin sitten heidän kanssaan keskusteltuamme niin löytyi sellainen ratkaisu, että me voitaisiin kolmestaan niin kuin tehdä se kauppa sillä tavalla, että Oraksesta tulee sitten suurin omistaja, koska se oli taas meidän ehdoton edellytys, että me haluamme olla suurin omistaja ja tietyllä tavalla istua kuskin paikalla, jos niin voi sanoa. Sitten kun me tulimme siihen, niin strategia muuttui. Siellä oli valtavasti brändejä, tuotemerkkejä, yritysnimiä. Se oli aikamoinen niin kuin siilo. Ja meille oli itsestään selvä se, että meidän pitää vetää Uponorin lippu salkoon, satsata yhteen brändiin. Ja se brändi on Uponor. Haastehan oli se, että Uponor talotekniikassa oli täysin tuntematon tekijä, sen nimistä brändiä ei ollut maailmassa. Uponor oli tunnettu yhdyskuntatekniikan peluri Pohjoismaissa. Toimi muilla nimillä muualla. That was not an easy time for us. You know, people were very sold on Wirsbo and they knew that company quite well. Uponor to the American ear, to the North American ear is a little different sounding, you know. So, we came together though and we did it. Tietysti maailma muuttui ja teknologia muuttui ja viestintäteknologia muuttui, et yhä enemmän markkinat alkoi integroitua, jossa sitten niin kun markkinointi jollain toisella puolella maapalloa saattaakin hyödyntää sitten markkinointia jossain muualla ja asiakkaat eivät ole täysin niin kun tietämättömiä siitä, että minkälaisia tuotteita myydään jossain muualla. Mutta tämä niin kun, tämmösen niin kun keskitetyn brändin rakentaminen oli tietysti hyvin tyypillinen ilmiö tuossa 2000-luvun vaihteen yritysmaailmassa. 2006 sitten oli se viimeinen Big Bang, jonka jälkeen kaikki oli Uponoria ja 11 messuosaston sijaan oli helppo mennä yhdelle osastolle, jonka myös löysi, koska se oli tietysti jo eri kaliberia. 2006 Uponorin kurssi oli niin kuin all time high. Sen markkina-arvo oli yli 2 miljardia. Boy, we were selling a lot of radiant floor heating and of course then the plumbing came on and it was very successful years, and then came the recession. And if you can imagine, in those days, I think from the height of the building of the construction market for homes was about 1.7 million
down to the bottom of about 400,000. So that was a huge drop. And then the industry itself had 70% unemployment at that time. So it was a catastrophe, really. Vuonna 2008 Yhdysvaltojen rahoitusmarkkinat romahtavat, kun asuntojen hintoihin kertynyt kupla puhkeaa. Käytännössä uudisrakentaminen pysähtyy kaikkialla maailmassa. It was a very difficult time and we had to lay some people off and we had to be very, very careful about what we did. But I also think out of those difficult times, you must become smarter about how we do business. And we realized that was the time that we realized we needed another, I like to call it another fishing hole, another place to we could find opportunity. And that's when we really started to focus on the commercial industry. Yhdysvalloissa Uponor on tänään markkinajohtaja kotien ja yhä useammin myös julkisten tilojen lattialämmitys- ja käyttövesijärjestelmien toimittajana. Muualla maailmassa Uponor on yhä useammin koko rakennuksen järjestelmän toimittaja. Kööpenhaminan kuninkaallisessa oopperassa Uponorin järjestelmiä on hyödynnetty monella eri tavalla. First of all, they wanted floor heating because outside the performance hall itself in the foyer, it was a very high ceiling, and that's where a floor heating system is very good because of the very uniform temperatures. But then we said, why don't you do some cooling also with the floor? So you don't need so much air for the cooling in summertime. So it was made also so it could have cooling, but you also need a ventilation system for the air quality. And in this case here, you could also use it for dehumidification when you have thousands of people giving off humidity. So, and this is a typical type of installation where this combination of floor heating and cooling is very appropriate. When you're here, I actually don't think about the ventilation and the heating because it works. We can be around 1,500 people here and it's important that there's a good ventilation when there's so many people. So when we talk about floor heating and cooling or also integrated pipes in the ceiling and wall, we talk often about low temperature heating system, high temperature cooling system. That is very important today where we have to increase the efficiency of our heating system, our heat pump, our chillers and our boilers. And the other thing is we need to use more and more renewable energy. The whole thing goes, all countries also in Asia and others, they want to go towards zero energy buildings. Ylipäänsä kun mietitään minkä tahansa alan tulevaisuutta, niin nämä megatrendit tulee ottaa tosi vakavasti huomioon. Ja ilmastonmuutoshan on yksi suurimmista, niin se tarkoittaa, että resurssien niukkuus otettava huomioon. Ja se tarkoittaa toimintaa resurssitehokkuuden vaatimusta. Että käytetään materiaaleja tehokkaasti, mutta käytetään myös oikeita materiaaleja ja älykkäitä materiaaleja. Ja sitten energiakysymykset nousevat tässä. Ei saisi tehdä ollenkaan päästöjä, niin se tarkoittaa siirtymistä uusiutuvan energian maailmaan. Uponor on asettanut kestävän kehityksen keskeiseksi arvokseen toiminnassaan. Sen lämmitys- ja jäähdytysjärjestelmiä käytetään uusiutuvia energialähteitä hyödyntävissä rakennuksissa ympäri maailman, kuten Yhdysvaltain uusiutuvan energian tutkimuslaitoksen laboratoriorakennuksessa Coloradossa. Rakentamisessa siihen kannattaisi mitä nopeammin siihen siirtyy, sitä edullisempaa on yritykselle, koska jossain vaiheessa tulemme tilanteeseen, että kerta kaikkiaan ei saa käyttää sellaisia materiaaleja, sitä energiaa, josta syntyy päästöjä. Että tavallaan yrityksissä menestyksekkäiksi nousevat ne, jotka tuotteillaan, palvelullaan, omalla toiminnallaan vastaavat juuri näihin megatrendien asettamiin haasteisiin suoraan. We don't work in a bubble. We're trying to see what's happening in the world. What's the needs out there? And so many trends, whether it's urbanization, the sustainability, the climate change, the aging population. I mean, so many things that
affect our business and how we build homes and how we build structures. Suomalaisesta Uponorista on 100 vuodessa kasvanut johtava rakennusalan ja yhdyskuntatekniikan ratkaisujen tarjoaja. Sen toimittamissa järjestelmissä kuljetetaan ja siirretään vettä monilla eri tavoilla. Yhtiö kehittää jatkuvasti uusia ratkaisuja veden laadun ja käytön tarkkailuun. These products are going to help homeowners both protect them against leaks, but it's going to be great for conservation, for conserving this precious resource, which is water, in the future. And so I like that Uponor is contributing to the well-being of both people and also the planet. Ratkaisut, jotka säästävät vettä maailman vesivarannoista, jota käytetään ihmisten juomavedeksi, niin uudet teknologiat, älykkäät putkistot, tuoda se tieto ja mahdollisuudet hoitaa ja manageerata tätä niukan resurssin parasta mahdollista käyttöä, niin siinä on mielestäni Uponorin tulevaisuus.